Hei vaan ja tervetuloa Kurimaren keitosten pariin. Tämä on Kurimaren keitosten 41. jakso. Ja tosiaan neljäs jakso jo 2021 vuoden puolella. Viimeksi kuvailin sen lankavarastojakso, joka ei ollut ihan tyypillinen, mutta muuten niin näissä jaksoissa pääasiassa käyn läpi näitä mun neulomuksia, mitä on saanut valmiiksi ja mitä on keskeneräisenä. Jonkun verran saattaa olla virkkausprojektejakin mukana ja mahdollisesti jotain lankahankintoja tai muuta käsityöaiheista asiaa noin pääasiassa. Tervetuloa mukaan, tosi kiva, että olet löytänyt tänne. Uusia tilaajia on tullut ihan mukavasti nyt tässä. Periaatteessa niin nyt tässä vuodenvaihteen tienoilla 600 tilaa ja pikkuhiljaa sieltä lähestyy. Ja tosi kiva on ollut huomata, että kommentointiaktiivisuus on lisääntynyt ihan huomattavasti. Elikkä mä täällä katselen, että onko mä tehnyt jonkun virheen, mutta en. Eli tosi kivasti on tullut nyt viimeiseen pari jaksoon kommentteja. Kiitos siitä. Mä oon yrittänyt käydä kaikkia kommentteja tykkäämässä ja sitten myös vastaamassa, vähintään kiittämässä kommentista. Joskus huomaa, että sieltä tosiaan saattaa joku kommentti jäädä välistä tai että se ei jotenkin tule siellä ilmoituksissa, mutta mä yritän käydä tsekkaas ne aina sitten jossain vaiheessa. Joskus voi kestää vähän kauemmin, että en välttämättä ole ihan aktiivisesti koko aika vastaamassa, mutta yritän kuitenkin kaikille jotain kommentoida, että huomaatte, että olen lukenut teidän kommentit. Ja tosiaan ajattelin, että yleensä meidän valmiit työt keskeneräisesti niin edespäin, mutta siitä viime jakson lankavarastoesittelystä mulla unohtui näyttää ja totesinkin siinä lopussa, että multa unohtui näyttää muutama asia, eli lähinnä oikeastaan kaksi lankaa ja molemmat on sellaisia, joista mä haluan päästä eroon periaatteessa. Siis haluan päästä eroon. Elikkä mulla on täällä tämmönen. Mä oon siis tosiaan tästä Novitan Rose Mohair -langasta tämmöisessä ihanassa limen vihreässä. Vaaleanlimen vihreässä, mikä liian väri onkaan, niin tehnyt joskus varmaan 2009 vuonna lähtenyt tekemään mun äitille neuletakkia Novitan jostain lehdestä ohjeella, joka oli ihan tälle langalle suunniteltu ja muistaakseni jopa tämän värisenä siinä lehdessä. Ja tässä on nyt sitten toinen etukappale. Täältä löytyy myös toinen etukappale. Jo vähän purettua hihaa, näin pitkälle neulottua hihaa. Sitten täällä on tällaisia, en tiedä, olisiko täällä jo takakappale purettu. Eli se oli aika pitkälle valmiina. Mutta se jäi moneksi vuodeksi tekemättä. Ja sitten mä jotenkin en kokenut sitä ohjetta enää mieleiseksi, järkeväksi jatkaa. Joten sitten mä aloitin siitä toista neuletakkia. Tää on Veera Välimäen ohje. En nyt muista nimeä, mutta kuitenkin tää, missä aloitettiin tavallaan tästä niskasta. Tähän tulee tällainen saalikaulus. Aloitettiin täältä niskasta. Sitten siitä poimittiin silmukat ja lähdettiin tekemään selkäkappaletta. Elikkä nyt tässä on niinku tavallaan selkäkappale ja olat. Olat tavallaan niinku, en mä tiedä, ei riitä puikossa pituus, että sen saisi aseteltua, mutta olat tehty ja toi aloitus, mutta ei. Mä en tykkää tästä langasta neuloa, mun mielestä tää väri ei enää niinku istu mulle, enkä tiedä istuisiko meidän äitillekään, ja jotenkin tää ei nyt vaan niinku iske, ei etene. Elikkä mulla on täällä tosiaan kaksi korkkaamatonta kerää ja sitten mulla on
todennäköisesti ainakin osittain purettuja, vajaita keriä ja varmaan ainakin yksi kerällinen, jos ei toistakin, näissähän on siis 50 grammaa, 190 metriä on aina yhdessä. Ja sitten on tosiaan niin kuin tämmöinen määrä neulottua. Mohair on ihan hirveätä purkaa, joten itse en kauhean mielelläni lähde tätä purkamaan. Voisin sen mahdollisesti toki tehdä, mutta jos joku haluaa, varsinkin jos joku haluaa vielä noin keskeneräiset tuosta myös ja purkaa, niin no, lähdössä. No sit itse asiassa mulla oli täällä muutama Alma Perminin, mitäköhän mahtaa. Tässä on alpakkaa 75, polyamidi 43, 25 grammaa 200 metriä, kaksi kerää. Mä inhoon tätä lankaa. Tosi hyvä myyntipuhe, mutta mä en tykkää. Tää on tosi tällainen pörrönen. Tää ei ole siis mohairia, mutta tää on siis alpakasta tää pörrösyys. Tää on tosi pörrönen. Tää on vähän inhottava mun mielestä neuloa ja sit siitä neulotusta pinnasta tulee tietyllä tavalla, se tiivistyy tosi hyvin. Tää vois toimia hyvin jossain vaikka tumpuissa toisena langana tai muuta. Mutta nää on kans lähdössä matkaan. Ja sit mulla on, tämän mainitsin kans viimeksi, elikkä Red Hard Dallas, ihan 100% akryyliä, mistä liian Lidlistä ostettu, 200 grammaa 600 metriä, eli 300 metriä 100 grammassa. Tämä on ihan korkkaamaton vyyhti. Tässä on vajaa vyyhti. Ja sitten täällä on tällaisen reikäpaidan etu tai takakappale ja toinen kappale puolessa välissä. Elikkä jos jotakuta puhuttelee akryyli, niin tästä saa, nämä langat on kaikki semmosia, että jos kukaan ei nyt hyvin pian ilmoita haluansa, niin nämä lähtee sitten johonkin vaikka kouluun. Mä veikkaan, että tämä akryylilanka just jossain koulussa toimii ihan hyvin, vaikka ei se nyt tietysti kaikista miellyttävin lanka aloittaa neulomisharrastusta, mutta kyllä se nyt kuitenkin ihan siihen alkuun toi. Semmoset nopeat esittelyt siinä. Sitten hypätään sellaiseen asiaan, että mä arvoin tossa, tai siis lupasin tuolla Ravelryssä suomalaiset neulepodcastit ryhmän neulepingoketjussa, neulepingo 2021, että arvon kaikkien tammikuun aikana neulepingonsa sinne ketjuun julkaisseiden kesken yhden osto-ohjeen Ravelrystä. Ja minä suoritin sen arvonnan ja mä laitan sen, kuvasin myös sen arvonnan ja mä laitan sen tähän päälle taustalle pyörimään sen video, jossa näkyy se arvontatilanne. Eli mä päätin tehdä niin, että mä katsoin vaan, että kuinka mones kommentti on viimeinen tammikuussa laitettu kommentti, jossa oli niin kuin julkaistu se neulepingo sinne kommenttiin. Ja sitten mä otin tietysti sen ensimmäisen kommentin pois. Eli se oli 94 kommenttia tammikuun aikana tullut. Ja sit otin sen ensimmäisen kommentin pois, joka oli tavallaan se infokommentti. Ja sitten mä vaan random number generatorilla otin sen 294 ja siitä voittajaksi valikoitui, hetkinen, siis 94 oli toi viimeinen kommentti. Mutta te varmaan jo tiedättekin siellä, koska te olette varmaan nähnyt se video jo loppuun asti. Mutta se oli niin paljon kuin 59 ja Knitting Kinkku voitti tässä arvonnassa. Eli hän oli
ensimmäisen neulepingonsa postannut ja todennut, että 2 ruutua saa ajatuksia puolessa välissä tammikuuta. Ja mä oon kyllä tuolla Ravelun puolellakin yhteydessä, mutta sitten sen jälkeen, kun mä oon saanut julkaistua tämän videon. Eli voi olla, että oon laittanut jo, jos nyt satut kattoo, niin viestiä Ravelunkin kautta, mutta onneksi olkoon Ravelry-nimimerkki Knitin kinkku. Ja laitan tosiaan sulle Ravelussakin viestiä, mutta jos en oo ehtinyt laittaa, niin voit laittaa mulle, että minkä ohjeen haluisit. Mä katsoin, että tuossa sun neulepingossa oli muutama semmoinen ihan ohje mainittu, eli jos joku semmoinen on, mitä et ole vielä hankkinut, niin ihan mielellään vaikka semmoisen ohjeen ostan tai sitten joku muu, mutta olisinko mä luvannut, että se oli se 15 € se maksimi tai jotain, en nyt enää muista mitä lupasin, mutta ei ole ihan justiinsa, mutta joku sellainen, ei mitään monen kympin ohjeita, mutta joku. Noin, se homma on hoidettu. Hieno. Sitten päästään valmiisiin töihin. Mulla on taas tässä vieressä mun Ravelry auki, josta mä voin katsoa näitä lisätietoja, kun en välttämättä kaikkea muista. Mutta tuossa tammikuun puolella niin Omin tassuin podcastin Jonna Kapela ilmoitti, että hän meinaa tehdä muutaman ohjeen ja mahdollisesti tarvitsisi testineuloja. Ja mä sitten ilmoittauduin heti joukokämmekkäiden testineulojaksi. Eli nämä on tämmöiset kivat kämmekkäät, joissa on tuollainen nätti aika simppeli pintaneule, siis simppeli tehdä, mutta siitä tulee tosi kiva pinta ja vähän kierrettyä oikeeta, korostuu muutama silmukka ja muuten ihan tämmöiset hyvin istuvat, kivat peruskämmekkäät, joissa on peukalokiila tehty. Ja ohje on kirjoitettu, tai ohjeen mukainen lanka on nimenomaan tämä, eli tämä on Tropsin Merino Extra Finea. Mulla oli jämälankoja, siksi se on tehnyt 2 värillä. Ohjeen mukainen on 1 värillä tehty. Ja sitten tässä toisessa mulla on lankana Pirta sukkalanka, jonka mä oon itse värjännyt. Mä veikkaan, että mä en oo ihan varma, millä mä oon tämän värjän. Tää näyttää vähän tavallisemman ruskeammalta siinä, että se on sellainen pieni vaaleanpunainen vanha roosan vivahde oikeesti. Oisinkohan värjännyt tän tuolla koivun kaarnalla, eli tää on kasvivärjätty valkoiselle pohjalle. Ja mä neuloin siis 2 eri kokoa, ohjeessa on 1, 2 ja 3 koot, 1 pieni naisen käsi, 2 sellainen normi keskikokoinen tai niin kuin vähän isompi naisen käsi ja sitten 3 olisi niin kuin miehelle. Mulla on semmonen 7 suurin piirtein ehkä käsi, niin kuin 7K käsi, niin nämä on neulon sille 1K:lla. Ja nämä on ihan sopivat myös mulle, mutta tämä villalanka, no ehkä vähän ihan pikkusen niin kuin tuntuu, että vetää, mutta ihan kivan napakat, mutta voisin käyttää näitä. Samaan tiheyteen pääsin myös sitten tällä extra finella ja nämäkin niin kuin toimii mulle ihan hyvin. Nämä on vähän löysemmät, että nämä varmaan saattaisi alkaa vähän lörpöttää. Tein siis noin resorit pienemmillä puikoilla ja sitten tuon muun osan vähän isommilla. Peukalot näistä tuli ehkä vähän silleen tiukaksi, että nämä niin kuin esimerkiksi mun miehelle oli muuten hyvät, mutta peukalot vähän tiukat. Mutta se oli ehkä sellainen enemmän käsiala-asia, että mä vähän kiristelin liikaa tuossa peukalon resorineuloissa. Mutta semmoiset, ja näihin meni lankaa näihin Merino Extra Fineista tehtyihin meni 52 grammaa. Ja tää oli tosiaan koko 2. Ja sitten tähän Pirta sukkalangasta tehtyihin meni 48 grammaa ja tää oli se koko 1. Semmoset valmiit. No sitten tein myös
tämmöisen pikapikaa projektin. Mä just kun ilmoittelin, että voin haluta eroa noista mun jämälangoista, niin sitten kävikin niin, että mä niistä aloin inspiroitumaan itsekin ja kaivoin siis siitä laatikosta, mitä mä siinä lankavarastojaksossa sanoin, että niitä ei ole edes punnittu. Että ne on niinku ihan semmoista, en jaksa käydä läpi, en halua katsoa, ei kiinnosta. Mut sit mä kuitenkin kaivoin tähän pipoon sieltä lankoja. Tää on neulottu kaksinkertaisella langalla. Tässä on aina toisena säikeenä on joku just tommonen Merino Extra Finein paksunen tyyppinen lanka. Tässä oli myös sitä Merinon, mahdollisesti Tropsin, tai sitten se oli jonkun muun. Se voi olla jonkun muunkin vastaavanlaista merinolankaa, mutta huomattavasti ohuempaa on toi musta, niin se on kaksinkertaisena, eli siinä on niinku kolmenkertainen lanka. Mutta toisena lankana on aina tollainen joku pyöreä merinolanka, ja sitten toisena on täällä osassa on Andrea Filin Sierra Andina, eli itse asiassa se lanka, mistä tämä on tehty, tämä mun päällä oleva neuletakki, ja sitten osassa on sitä Novitan Florikaa. Eli täällä vähän toi tasavärisempi, vähemmän pörröinen on sitä Novitan Florikaa. Ja tää on ihan vähän kattelin vinkkejä ilmasohjeista, mutta sitten tein vähän oman pään mukaan. Eli tää on ihan keskeltä aloitettu, päälaelta aloitettu, ja sitten on neljässä kohtaa tehty lisäyksiä. Ensin joka kerros, sitten muutaman kerran joka toinen kerros, sitten jonkun neljä kertaa joka kolmas kerros. Väriä vaihdettu aina silloin, kun on lanka loppunut, niin kuin se jämälanka loppunut. Sitten se on neulottu sen verran pitkäksi, että se ulottuu tänne asti. Mä vaihoin tässä 0,25 pienemmät puikot suurin piirtein tuossa taitoskohdassa, että tästä tuli vähän tiiviimpi, pienempi tästä käännöksestä. Ja sitten mä oon poiminut täältä silmuka siihen, siitä kohtaa, mihin mä haluan sen niin kuin kiinnittää tuon taitoksen, ja sitten mä oon ihan kolmen puikon päätellyssä. Enpäs olekaan. Sori, en päätellä. Siis meinasin päätellä kolmen puikon päättelyllä, mutta mä meinasin, että sit tulee liian paksu, että kun tää on aika napakka, että jos se tekee sitten rannun otsaan, niin siis mä päättelin sen silmukoimalla. Eli neulalla ja langalla ihan siis tällä samalla langalla, millä on neulonut, niin on päätellyt. Ja se tulee niin kuin tuohon päälle päin, vaikka tää on ihan tavallaan suoraan neulottu, niin siitä tulee tänne päälle päin tollanen, että se näyttää, että se kääntyisi tänne, koska siinä tietysti yksi kerros kiristyy, kun se on vedetty sinne. Ja tää on varmaan virhe, tää on siis mun miehelle, mies otti tän käyttöön, ja tää on sen niinku halun mukaan tehty tämmöseksi, just niinku mä ehkä itse tykkäisin vähän semmosesta, että sen saisi löysemmin päähän, mutta hän halusi tällaisen, että se on niinku napakka ja tämmönen. Meillä se, että saatan tähän itsellenikin, mulle jäi vielä noita Merino Extra Fineja ja näin. Tämmöinen. Mutta se oli semmoinen kahden kokouspäivän pipo, eli tein tätä kokouksissa seminaarissa. Ja siihen tosiaan meni niin paljon lankaa, tai siis itse asiassa mä en anna näköjään. Katsotaan, mulla on tuossa toi keittiövaaka, niin mä tästä nopeasti punnitsen. Taisin mä punnita aikaisemminkin. Nyt se sanoi 97 grammaa, mutta 99 grammaa sanoi viimeksi. Eli 100 grammaa yhteensä lankaa meni siihen. Ja se on ollut tosiaan jo käytössä. Nää on menossa sinne mun niin sanottuun lahjalaatikkoon. Ja toi on mennyt jo käyttöön. Ja sitten seuraava valmistyö. Eli mulla on nyt tällainen näiden jämälankatöiden teko fiilis ollut, ja sitten toinen, niin mä halusin saada nää pois puikoilta, ja nääkin on ollut nyt jo käytössä. Eli nää on miehelle tehdyt jämälanka villahousut seiskaveikan jämistä. Eli mä oon kattonut Marletman ja Leckinsien ohjeesta niin kuin näitä yläosan muotoiluja. Sitten mä oon vähän lisännyt sinne, eli, niin kuin, tai siis itse asiassa kaventanut. Eli mä tein ensin niitä muotoiluun, mutta sitten kun vähän soviteltiin, sitten että haluan jotain suklaata jo.
niin sitten mä vähän niin kuin tavallaan tässä kankkujen alla tein vähän kavennuksia, että se istuu vähän paremmin. Miehellä on aika kapeat jalat, hoikat jalat, niin että istuu paremmin. Ja sitten tosiaan vaan tasaisesti olen kavennellut tänne. Ja ihan tosiaan jämälankoja satunnaisesti on vaihdellut värejä silleen, että ne nyt menee tälleen noissa. On neulonut siis molempia puntteja yhtä aikaa, niin ne menee tolleen melko tasaisesti noin värivaihot, mutta sitten mä oon niinku alkanut täällä, mitä alemmas on mennyt, niin sen vähemmän kiinnittänyt huomioon siihen, että miten ne menee noin värivaihtokohdat. Tämän resorin mä tein silloin ensin, niin kuin aloitin ihan täältä ylhäältä, mutta siitä tuli liian löysä, joten mä purkasin sen. Eli poimin silmukat tuosta resorin alta ja purkasin sen resorin. Ja sitten neuloin sen uudestaan ylöspäin pienemmillä puikolla. Edelleen se on mun mielestä liian löysä, mutta vähän auttaa asiaa, kun mä tein tänne tupular painoffin, eli ihan niillä valmistelevillä kerroksilla sen tupular painoffin tänne. Eli tosiaan tänne resoriin mä tein ne valmistelevat kerrokset, joten siinä on ihan semmoinen niin kuin tavallaan tuupi. Ja sitten taas tänne nilkkoihin, lahkeiden resoreihin, niin tänne mä en tehnyt sitä, niitä valmistelevia kerroksia muuten kuin, että kun tää on kaksi oikein kaksinurin joustinta, niin siinä täytyy tehdä se sellainen valmisteleva kerros, missä se tai siis ei itse asiassa ole pakko tehdä, mutta tein semmoisen, että se muutetaan yksi oikein yksi nurin joustimeksi ennen kuin tehdään toi päättely. Mutta tämä on siis niin kuin kans neulalla päätely. Ja olenkohan mä näistä laittanut jo painon muistaakseni. Ei kun nää on näköjään mulla täällä vielä kesken eräsinä jopa täällä. Kyllä mä oon ne punninnut ja tonne muistikirjaan laittanut, mutta mä en jaksa nyt sitä muistikirjaa kaivaa, niin katsotaan, jos mä saan nää tästä punnittua. Mä muistasin, että jotain 480, joo, 480 grammaa 7 V:n jämiä meni, niin. Ja siinä on mun valmiit työt. Sitten mä voisin ehkä tässä välissä näyttää, mitä mulla on päällä. Tai esitellä, mitä mulla on päällä. Eli mä tosiaan kysyin liudan kysymyksiä teiltä siinä viime varsinaisessa jaksossa. Tuliko aika paljon, tai niinku useampi kommentti siitä, että videon laatu oli nyt ihan hyvä, eli nytkin mä kuvaan tällä etukameralla, ja tästä puuttuu nyt se, että se ei niinku jatkuvasti tarkenna. Mä haluaisin kuvata siellä takakameralla ennemmin, ihan sen takia, että mä tykkään siitä, että mä en näe itseäni. Tässä tavallaan on kiva tietysti nähdä, mitä näyttää, ja muuta, mutta mulla on luontevampi olo kuvata ihan suoraan vaan ton kameralle niin, että mä en näe. Mutta anyway, joten mennään nyt tällä, kun tää kuitenkin toimii. Sitten tuli kommentteja just siitä, kun mä kyselin vähän, mitä te haluaisitte tietää noista neuleista, niin oli just siitä, että halus enemmän sitä tekoprosessia, mahdollisesti niitä painoja ja kokoa, mitä on tehnyt, jotta niin kun voi verrata sitten mahdolliseksi sitä menekkiä, että mikä olisi se oma koko tai muuta. Mutta et se edistyminen ei niinkään ehkä kiinnosta, että no kuinka paljon nyt on neulonut sitten viime kerran jälkeen ja näin. Mutta sitten niitä käyttö sekä se neuloprosessin kokemuksia, josta voi muuten sanoa, että edelleen inhoon neulot, että se eska veikkaa tuolla ja tiukkaa neulosta aivan kauheita, kädet tulee kipeäksi. Niin, ja sitten niitä niin kuin käyttökokemuksia, jos on neuleista. Niin esittelen nyt sitten tällaisen vanhemman neuleen. Ja tää on itse asiassa, onko peräti ainut neuletakki? Taitaa olla, minkä olen tehnyt. Mä etsin sen täältä mun Ravelry-projekteista. Tästä on nyt jo jonkun aikaa, kun mä oon tehnyt. Mä tein tän jossain yhteisneulonnassa tuolla vähän lentävän lapasen porukan kanssa. Meitä oli siellä, mä kävin muutaman kerran sen neuleilla, jossa siellä oli muutamia neulekavereita, niin heidän kanssaan. Ja mä oon tehnyt tän siis 2016. Mä oon aloittanut tän tammikuussa 2016 ja helmikuussa tää on valmistunut.
Ja tämä on tosiaan tehty Acreafilin Sierra Andinasta. Elikkä Acreafilin Sierra Andina on sellainen lanka, jossa on 100-prosenttisesti alpakkaa, 50 grammaa 133 metriä. Ja tässä oli ohjeena Isabel Creamerin Thrift Food -kaadikan, jossa, ja mä valitsin tämän, sen ohjeen sen takia, että mä halusin tehdä yhtenä kappaleena, että vaikka tämä on, ei ole stiikattu, eli on ees taas neulottu, mutta mä halusin tehdä niin kuin yhtenä kappaleena ylhäältä alaspäin. Ja tämä on tehty niin, ja sitten tässä on tosiaan semmoinen vähän niin kuin istutettu olkapää, eli tässä on tällainen pieni olkasauma, joka tulee tänne lisäyksillä, ja sitten, sitten lisäykset lähtee tästä tänne. Ja mä oon jonkun verran tätä käyttänyt. Tässä on, mä nousen tästä, niin näkyy, niin tässä on alhaalla mulla tällainen kontrastiväri ja samaten täällä hihoissa. Mä tykkään, tää on ihan, alkuun tää kutitti minua, nykyään ei enää. Tää on ihan kiva päällä, mutta mulle ei oikein sovi tällaiseen lämpöiseen villatakkiin tällaiset 1/3 hihat. Koska silloin, kun mä en tarvi pitkä hihasta, niin sellaiselle aikaa tää on vähän liian lämmin. Ja sit musta tuntuu, että mä oon koko ajan nykimässä näitä hihoja tänne ylipitkäksi ja näin. Mut kaikin muun puolin oikein kiva ohje, ihan mukavasti istuva neuletakki. Kyllä se mulla käytössä on ollut, mutta että se vie just tavallaan sen, että mä nyt ehkä kuitenkin eniten käytän neuleita ihan tommosessa ulkoilukäytössä, niin sit toi hihojen lyhyys vähän huonontaa sitä. Jonkun verran on pitänyt tätä auki, ehkä enimmäkseen kiinni, vaikka nämä napit vähän tälleen veteleekin. Mutta sen verran, että täältä on tosiaan, mä en tiedä, onko täällä joku ötökkä syönyt vai onko se tarttunut johonkin. Tuolla oli ainakin reikä ja mun mielestä oli jossain muuallakin. Ja mä nyt löysin tuolta mun jämälaatikosta tätä lankaa, sellaisen nöttösen, niin mun olisi nyt sitten tarkoitus. Niin ja tosiaan tuohon pipuahan mä sitä neuloinkin, mutta mä jätin sitä sen verran, että mä saan nämä ommeltua. Niin senkin takia otin tän nyt päälle, että nyt mä saan sen tähän mun viereen ja tuohon keskeneräisten neuleiden kasaan, niin saan sen tehtyä. Mutta sen mitä oon tätä käyttänyt, niin tää on pysynyt ihan hyvänä. Mä hikoilen tosi paljon, siis ihan tosi paljon, niin kyllä tää kainaloista tää on ihan huopunut. Täällä on semmoset niinku huopatassut. Mut niin mulle on käynyt aika monelle muullekin paidalle. Että se on sellainen ehkä ainut miinus niinku tän langan puolesta mun käytössä, mutta muuten niin ihan miellyttävä ja lämmin lankahan se on. On kyllä tykännyt. Mutta semmonen vanha työ. Mut sitten napataan tästä keskeneräiset vauhikkaasti läpi, kerron sitten taas lisää. Osa näistä on ollut, ehkä taisi olla kesken jo viimeksi, en edes muista, mutta no siis tämä ainakin näytetään tää ensimmäisenä. Eli tää on tää vanhin keskeneräinen. Hypätään taas takaisin tuonne projekteihin, jos tarvii katsoa jotain. Eli tää on After Party Sweater -laine numero jotakin. Katsotaan tuolta. Itse asiassa tossa ei luekaan. Astrid Trulandin ohje laine kutosesta. Ja neulon tätä PC Karnin Biosedlandista. Ja tää on nyt edennyt tämmöiseen vaiheeseen, että helma on jo aika pitkä. Ostin noita Knitting Barberin nämä tämmöiset, mitkä nämä on, kaapelit, joihin saa laitettua, niin mulla on helma nyt sillä pisimmällä kaapelilla. Ostin 2 settiä, et kun näitä keskeneräisiä paitoja tuppaa olla aika paljon. Nyt mä oon lähtenyt neuloa hihoja, eli mulla on tätä vielä melkein 2 täyttä tätä pääväriä, niin mä ajattelin, että mä neulon hihat nyt ja sit mä katson, että kuinka pitkä mä neulon tosta helmasta. Mutta tää on kiva ja tää on kiva, kun edistyy. Tästä tulee
ihan sellainen just ulkopaita, käyttöpaita. Varmasti lämmin, mutta vähän kevyempi. Toi on aika ohut tuo lanka. Se tulee siellä. Se on semmoista kivaa, helppoa TV-neulontaa, koska siinä on nyt vaan tasasta. Et tietysti hihoissa täytyy katsoa kavennukset. Sitten viimeksi saattoi olla kesken jo. En ole ihan varma, olinko jo aloittanut vai sanoinko vaan, että meinaan aloittaa. Niin oli tämä High Lonesome, joka on tulossa purkulangasta miehelle. Sitä on nyt ainakin vähän edistänyt tuota kirjaneuletta. Sieltä se tulee. Tämä on aika tämmöistä epätasasta, kun tämä on sitä purkulankaa. Ja sitten tämä tavallaan tietysti hyvä, että joustaa suuntaan jos toiseen. Mä toivon, että se tasottuu tuossa sitten viimeistelyssä. Mutta eiköhän. Tässä tulee mun mielestä tosi kiva. Ja silleen tosi harmi. Anna-Johanna nyt just julkaisi, tai se Anna-Johannan uuden kirjan Onnensäikeitä, jossa on tosi monta näitä kirjaneulemalleja, niin kirjan ohjeet julkaistiin. Ja mullahan oli tästä langasta tehtynä se voliake ohje miehelle, mutta se ei toiminut. Suurimmaksi osaksi vika oli mun omassa tiheydessä. Eli vaikka mä yritin, niin mä en saanut pidettyä sitä tiheyttä, mikä mulla siinä alkuun oli. Ja sit jotenkin se ei vaan, niin kun, se meni just väärinpäin, että siinä tuli liikaa tilaa harteille ja liian tiukat käsivarret ja vartalaosuus. Ja sit se piti purkaa ja mä oon vähän huono tekemään tota samaa ohjetta kahta kertaa. Ehkä myöhemmin sitten uudestaan. Mutta tota, siinä on mä tein sen ihan valmiiksi asti ja viimeistelin ja siitä on niin kun, ei ole päällä vissiin kunnon kuvia otettu, mutta kun ei se oikein istunut kunnolla päälle. Mutta tämä on nyt siis tulos niistä langoista pikkuhiljaa. Tämä edistyy ehkä hitaimpaa. Se on jännä juttu. Mä oon niin itsekäs neuloja, että mulla on jo itselle tehdyt neuleet. Edistyy paljon nopeammin. Sitten täällä on tuolla islantilaisneuleet. Facebook-ryhmässä on yhteisneulonta ollut menossa, josta on jo nyt kaikki ohjeet tullut. Eli siellä on Ihtiriekkonitsin, eli Jenni Koon suunnittelema metsänpeittopaita, jossa ensin neulottiin tämä vartaloosa, joka on mulla täällä. Tämä on periaatteessa melkein oikein pituinen. Mulla tulee vähän niin kuin, mä teen L-kokosta tästä. Teen itselleni, mutta teen L-kokosta, eli koko on yhtä liian isoa. Siksi, että mä haluan tästä sellaisen päällivaatteen, niin sen takia jätin tähän, koska mulla on lanka vähän vähissä ja mä olin meinannut vaihtaa pohjaväriä sitten tuolla ylhäällä ihan sen takia, että mulla ei ollut tätä. Tää on siis tota penttipaitalankaa luonnonmustana. Mulla ei ollut tätä enempää. Mä ajattelin, että mä vaihan kainuunharmaaseen, tummanharmaaseen, kainuunharmaaseen pohjan. Mutta nyt mä oon tosiaan neulunut tämän verran tätä vartalo-osaa ja sitten mulla on hihat täällä, eli täällä on vielä, olisiko täällä joku 4 lisäystä tulossa ja sitten vielä jonkun verran pituutta tänne, eli nämä on nyt tuonne vähän kyynärpään yli. Mutta tämä jäi nyt vähän oottelee, koska mä sitten kuitenkin päätin, että mä tilaan sitä penttiä lisää, joten sitä on nyt varmaan ensi viikolla sitten tulossa. Eli tilasin tätä luonnonmustaa penttiä, niin saan tästä kokonaan saman värisen. Ja sitten samalla mä ajattelin, että kun mä nyt sitä tilasin reilummin sieltä, niin mä mahdollisesti neulon tästä vähän pidemmän. Mulla meni nyt jostain langasta karvo ja kurkku. Itse asiassa se on varma, en tiedä olisiko se tästä kuitenkin. Niin, haluan neuloa tästä sen verran pitkään, että tämä tulee niin kuin perseen päälle asti. Koska se mun edellinen Suomivilla kirjoneulepaita, minkä tein, niin siitäkin yritin tehdä pitkän, mutta siitäkään ei taaskaan tullut tarpeeksi pitkä. Eli siis joo, kyllä se ihan normikäytössä on ihan hyvä, mutta kun persaus palautuu tuolla kovissa pakkasissa, niin olisi kiva, että se tulisi perseen päälle asti. No, pikaesittely. Tämä on. Sitten on vielä yksi keskeneräinen paita. Tän on aloittanut viime jakson kuvaamisen jälkeen, mutta tästä on ollut jo puhetta. Eli tota, viimeisimmästä laineesta, lainekympistä, toi Snowy Forest paita.
aikuisen näyttää hyvältä siinä video. Tosi kivasti tulee esiin noi palmikot. Eli mulla on täällä nyt kolmas tällainen iso palmikon kierto juuri tehty. Sitten tulee taas vielä vähän matkaa pääsee ne olemaan helposti. Ja sitten tulee vielä yksi tollainen isompi palmikon kierto. Ja sitten on periaatteessa tämä karke valmiina. Ja mä teen tämän version, jossa neulotaan kahdella langalla. Eli mulla on tässä lankoina. Katsotaan sekin täältä. Fiberspacein Scrumptious 4 Ply on tämä. Eli tässä on silkki ja merinoa. Ja sitten tää on Sannes Jaarin Tyn Silk Mohair. Ja tähän tulee kyllä tosi kaunis kiilto, kun tässä molemmissa langoissa on silkkiä. Tässä tulee aika ihana. Mä toivoisin, että mä saisin tän neulottua nyt, kun vielä on puissa lunta. Nyt on vähän ehkä puista jo tippunut, kun sen verran tuolla on tuullut. Mä toivon, että tulee sen verran vielä lunta lisää, että kun tää olisi valmis, niin sais kuvattua tän lumisessa metsässä. Koska ohjeen nimihän oli tosiaan Snowy Forest. Mut siitäkin lisää sitten, kun se on valmis. Toivottavasti pian. Vielä yhden neuleen teille täältä esittelen. Muitakin keskeneräisiä on, muita en ole eristänyt, mutta tää on kans nyt uusi aloitus, eli villapesuohjelman naiset pitävät villapesuhaastetta, koko vuoden kestävää haastetta, jossa joka kuukausi tulee joku uusi ohje, tai ei välttämättä ohje, mutta että mitä minäkin kuun aikana tehdään tai aloitetaan. Tai, ja heillä on siellä myös niin kuin yhteistyökumppaneita, joilta saa tarjouksia. Käykää ihmeessä katsomassa, jos ette ole katsonut. Tämän kuukauden, eli helmikuun haasteena, villapesuhaaste helmikuussa oli tehdä villapesuohjelma naisten itse tekemällä ohjeella, joka on Raveryssä ilmaisena julkaistu, eli villapesusukkien ohjeella sukat. Ja villapesusukkien ohje on semmoinen niin kuin aika perussukkaohje varpaista varteen, kaksi sukkaa yhtä aikaa pyöräpuikoilla. Eli siinä se pääasiallinen ajatus on nimenomaan se, että neulotaan kaksi sukkaa yhtä aikaa varpaista varteen ja opetellaan se tekniikka. Siinä on ohjeessa myös erilaisia pintaneuleita ja muita, mutta nyt oli vähän ehkä ideanakin, että saa itse ideoida, että mitä siihen sitten tekee. Näin minä ainakin annoin itseni ymmärtää. Toivottavasti olen ymmärtänyt oikein. Vulmi Vanssin langoista, jos olisi tehnyt, olisi saanut kaksi arpaa. Mulla olisi ollut tuossa yksi Vulmi Vanssin värjäämä vyyhti sukkalankaa kyllä, mutta mä en jaksanut sitä keriä, joten mulla oli valmiiksi kerittynä Nurjan merinosokkia. Elikkä värissä, ehkäpä tarkistan, sanoisin, että ruhtinatar, mutta oliko se kuitenkin, eikö se oli paronitar. Elikkä tämä on värissä paronitar. Ja sitten tästä mä oon tehnyt aikaisemminkin sukat, ja tää on siis sama pohja, Nurjan merinosokkia värissä varpu. Ja mä sit tuossa kovasti pähkin, että mitä mä teen, mut mä lähdin nyt alkuun tekemään tällaista ihan vaan raitaa. Elikkä siinä on aina kolme kerrosta tuolla varpuvärillä ja sitten paronittarella 10. Ja täältä nyt tulee tämmöiset sukat sitten. Mä teen näitä 2 mm puikoilla. Tää on 420 metriä, joo, 420 metriä 100 grammassa. Semmoista on tulossa. Toivottavasti saan ne tässä helmikuun aikana valmiiksi. Niitä on kanssa ollut kiva neuloa. En pari päivää sitten mä aloitin. Kauko tää on nyt joku pölly. Sitten mä en nyt ole ihan varma, koska mä oon viimeksi näyttänyt. Mä kurotan vähän tänne sovan taakse. Niin, mä ajattelin, että mä vilautan tässä vaiheessa tätä mun yhtä
projektia, jossa varmaan, kun mainitsin, että näitä keskeneräisissä olevia lankoja en ole punninnut, niin kuin siihen mun lankavarastoon, niin täällä on varmaan 3 kiloa. Eli se mun 10 kilon lankavarasto on siinä mielessä vähän huijausta. Mutta täällä on siis Novitan ekokotton lankoja, joita mä oon haalinnut joistain alennusmyynneistä. Mä oon tehnyt yhden huivin tästä ekokottonista, mutta muuten en ole oikein käyttänyt mihinkään. Tää on siis kierrätyspuuvillaa 100 grammaa, 157 metriä, 25% kierrätyspuuvillaa, 15% polyesteriä. Ja mähän aloin virkkaamaan, ja siis sitä varten mä tätä haalin tätä lankaa, että mä aloin virkkaa tästä sitä kalevalla peittoa. Mulla on täällä kauhea kasa näitä keskeneräisiä, tai siis kauhea kasa, mutta mä pääsin niin pitkälle, että mä virkkasin 10 niistä paloista, joista mä sitten 9 palaa valitsin sitten vuosien päästä. Ja mä lähdin suurentamaan näitä paloja. Eli se alkuperäisen palan reunat menee tuolla, missä tuo harmaa ja valkoisen raja on. Ensin mä virkkasin kaikkiin yhden valkoisen kerroksen, jolla mä tasasin silmukkaluvut, kun niissä oli pikkusen eroja. Tää on kiva, kun nyt nämä purkautuu täällä, kun mulla on noin lankakerät näissä vielä osassa kiinni. Kummista se on oikein puoleen? Toivottavasti. Niin, ja sitten lähdin virkkaamaan näihin tällaisia reunuksia vähän vaihtelevilla väreillä, mutta aina saman kaavan mukaan on virkattu toi neulusreunus. Tämmösiä. Mulla on nyt semmonen tilanne, että mulla on niin kuin nämä palat 1, 2, 3, 4 ja 5 palaa, eli tämä. Tämmöinen. Ja tämmöinen on virkattu samaan pisteeseen. Joo. Sitten mulla on tästä puuttuu ja tästä ja tästä toi viimeinen kerros, eli täällä on viimeisenä tällainen tosi pitkä pylväs. Se kerros puuttuu näistä, ja sitten tästä puuttuu vähän enemmän. Ja miten päin tätä pitää näyttää? Näin päin. Ja sit mulla on täällä vielä lankoja, tällainen sekalainen mytty näitä vähän harmaata, tummaa sinistä, vähän vaaleita sinistä. Ja sitten tosiaan täällä on tää kassin pohjallinen on sitten tota valkoista. Eli tätä löytyy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, varmaan 10 vyyhtiä ainakin. Ja mulla olisi nyt aikomuksena tehdä se, että kun mä saan noista kaikista ensin samankokoiset, niin sitten mä mietin sen, että miten mä ne yhdistän. Ja sitten, että teekö mä siitä 4 mallisen, eli 9x9 ruutu, ja sitten vaan lähden reunoille virkkaa lisää, vai minkä mallisen mä siitä teen, ja mihin asti toi, niin kuin, minkä kokoiseen peittoon toi lanka niin kuin riittää. Koska sitten jos lähtee virkkaa niin kuin ympäri, niin sitten siinä tulee tietysti se ongelma, että sitten se viimeisetkin kerrokset vie niin sikana sitä lankaa, että et miten sen niin kuin arvioi, että koska pitää lopettaa. Ja sit mä mietin, että jos mä haluankin siitä niin kuin suorakaiteen muotoisen, niin sit tietysti voisi tehdä niin, että virkkaa vaan kehykset sen 9x9, kun on yhdistänyt ne, niin virkkaa kehykset siihen ympärille ja sitten lähtee virkkaa molempiin reunoihin, niin sitten sit se on lyhyempi pätkä tavallaan, mitä sen virkkaat. Sitten jos virkkaat aina tasaisesti molempiin reunoihin sen saman pätkän, niin sit sä pystyt niinku hyödyntämään paremmin kaiken langan. Mut sitten taas, että tuleeko sit kauhean pitkä pötkö, jos mä en osaa arvioida sitä leveyttä oikein.
Mutta katsotaan, mitä siitä tulee. Mut nämä nyt on kuitenkin kohta nämä palojen reunat niinku virkattu tuohon samaan pisteeseen. Sitten mä niinku mietin, että lisäänkö mä sinne vielä vai... Se olisi tietysti yksi vaihtoehto tietyllä tavalla, että sitten vaan niinku virkkaisi niihin paloihin lisää ja lisää ja lisää ja lisää. Ja niin kauan kun näyttää, että täytyy varata joku määrä siihen jonkun yksinkertaisen reunuksen tekemiseen. Mutta sehän tässä on, että tätä lankaahan ei saa varmaan mistään enää lisää, että siinä mielessä ei halua, että se loppuu silleen, että mitenkään inhottavasti kesken. Mutta tämä majailee mulla tää sohvan takana ja tämä on semmoinen satunnaisprojekti, että mä aina välillä tästä innostun ja saatan tehdä tätä vähän enemmänkin, mutta toi virkkaaminen on myös semmoinen juttu, että... No, siellä on muut tavarat tien, että se käy mun käsille. Joo. Mutta niinhän siinä taas meni 50 minuuttia. En mä ymmärrä. Ei voi lyhyempiä jaksoja tehdä. Aina menee näin kauan. Mä toivon, että mä olisin saanut niinku pikahöpötyksellä niin höpötettyä tämän asian puolesta tunnissa, että tää kestäisi vähän vähemmän aikaa ladata tonne YouTubeen, kun se kestää ihan turkasen kauan. Mutta katsotaan. Mä yritän mahdollisimman pian tämän käsitellä ja laittaa latautuu. Mutta siinä oli nyt kaikki mun tärkeimmät asiat tähän väliin. Mä sain luovuttua osasta mun jämiä. Niille oli ottaja. Ja myös sille Dropsin pelelangalla löytyi ottaja. Joten nekin on tuosta lähössä liikenteeseen. Ja... Joo. Kiitoksia tosi paljon, kun jaksoit katsoa tänne asti. Sori, että mä välillä tässä heilun ja heiluttelen kameraa, mutta koittakaa kestää. Mä tässä laitan kipsut kampsut kasaan ja alan valmistautuu koirareeneihin lähtöön. Meillä on tottisreenit tulossa. Tai vahvan käytöksen kurssi. Ja ei muuta kuin neulomisi. Ja ihanaa talven jatkoa kaikille. Moikka!